Siis mä nyt kuvaan sen takia, koska me tehdään tänään Maija Vuokan kanssa. Niin sitten, joo. Mä just heräsin ja nyt mun pitää vielä siivota mun huone ja joo. Mitä mä voisin pukea silleen, että mä en tiedä, onko mulla mitään ideoita. Että laittaisin mä jotain vitsin pientä tai jotain ideaa mun vaatetukselle. En kyllä ihan hirveen hyvää, mut mä laitan nää farkut eka, niin juu. Tää alle, koska tuolla on kylmä. Tän nyt ne farkut. Juu. Tän teepaidan päälle, et juu. Nyt on pukenut. Niin mä laitan vielä itse asiassa sukat, niin joo. Mulla näyttää niinku oikeesti järkyttävältä, niin kuin näette. What's that? Mulla ei just nyt niinku yhtään mutia siivottua, joten mä nyt puken vaatteet ekana. Nyt nää vaatteet, eli tämmöset farkut ja nainen mustapaita. Nyt siis aion harjoittaa mun koska se on ihan takkunen. Nyt aion laittaa varmaan sen maskaraa pikkasen, mut älä kysy tätä. Tää on aika outo. Täällä on mun rikset. Aion vaan vähän laittaa tätä laitoista. Että joo. Niin mä aion varmaan laittaa nytten maskaraa laitoista. On se kai ihan hyvä. Okei, nyt pitää siivota. Eli mä siivon nyt silleen, että laitan asiat niinku kategorioihin. Eli vaatteet, muut tavarat, roskat. Joo. Otetaan vaikka eka vaatteet. On villapaita. Laitetaan tohon. Toppi. Kangaskassa. Otettavaa. Joo. Olin käynyt jo syömässä, mut joo mä unohdin kuvata, mut juu. Mutta mä aion nyt tästä varmaan hampaat. Juu. Tein hampaat. Nyt siivotaan mun pöytä, mikä on myös aika järkyttävä. Joo. Nyt siivosin mun pöydän. Mun pitää vielä nopea pyyhkiä se, mut joo. Nyt katsotaan vähän ohjelmaa, niin moikka. Mä oon nyt menossa bussiin ja joo. Me käytiin äsken ratikassa. Joo. Ja Me käytiin ostaa Lidlistä irttareita ja joo. Mut me ei kerätty kuvaa silloin, kun meillä oli ihan sika vähän aikaa. joo. Me ollaan nyt kävelemässä tonne Plevnaan. Voin aisit näyttää, mitä me ostettiin. Joo. Mut me sit kerrotaan myöhemmin, mikä leffa me katsotaan. Joo. Siis kattoon vai enää 2? Joo. Siis meillä on se Iisen se sali. Joo. Se on ihan sika hyvä. On. Tällainen. Joo. Joo. Mä oon nyt siis täällä. Joo, me nyt odotetaan hetken, kun meillä on jotain aikaa vielä niistä. Niin. Se alkaa niinku 1 ja kello on tyyli tai 1:30. Ai jaa. Eikö 1:30? Niin. Me on ihan sikana aikaa. Katsottiin se leffa nytten. Niin me nyt tultiin sieltä. Ja Me ollaan nyt kävelemässä joulutorille, koska se on ihan tuossa matkan varrella. Joo, me käydään vaan nopeasti siellä sitten, että me varmaan mennään sitten ehkä Rapinaasta jossain vaiheessa kotiin. Joo. Niin, jotain tollaista. Me tultiin just sieltä joulutorilta. Ja me ollaan nyt bussissa matkaa kotiin. Joo, nähdään sitä Joo, me tultiin nyt bussista ja me ollaan nyt menossa kotiin. Okei, me ollaan nyt kävelemässä Laurelle. Joo, niin me tehdään haaste. Me ollaan niinku vessassa silleen niinku koko loppupäivän, mutta me voidaan tehdä joskus semmonen haaste, mikä on silleen 24h. Me nukutaan siellä ja ollaan se koko päivä. Mut me ei nyt pystytä nukkuun tänään siellä, koska mulla on perei huomenna aamulla. Niin joo. Okei, me ollaan nyt täällä Laurella. Ja me ollaan täällä vessassa. Mutta me tehdään nyt silleen, että meillä on 3 minuuttia aikaa hakea tavaroita meille. Joo. Niin. Joo, niin sitten voi ihan vaan ottaa jotain lautapelejä esiin. Joo. Joo, mut nyt aloitetaan. Nyt.
Okei, no otan näitä tavaroita. Mitä otetaan? Okei, mikä lautapeli? Otetaan tää. Monopoly. Sitten otetaan vaikka tää. Joo, anna mulle. Ihan sama. Otetaan. Kolme. Nopeasti. Mä meni jo 30 sekkaa. Miten niin? Okei, mä valittiin tää menee peli. Ja sitten... Mä voin viedä. Joo, mä viedään ne tonne. On mennyt ihan minuutti, tai yli minuutti. Okei, mennään nyt alkeeltaan. Voin auttaa. Okei, tässä on. Käydäänkö muuta? Okei. Apua, on mennyt jo. Okei, jotain minuutti 30. Vähän yli. Joo, tarvitaan laittaa siellä. Apua, on mennyt jo 2 minuuttia 30 sekkaa aikaa, 30 sekkaa aikaa. Apua. Nyt. Aika. Okei. Yes. Meidän koneet. Joo. Ja täällä on vähän kaikkea. Joo, jos mennään. Täällä on kassassa. Mulla on nyt tällä hetkellä. Ei tule mitään. Joo. Mä oon vettä täällä. Kiitos. Ei, me pitää juosta palaa. Niin pitää, mut joo. Okei. Me aiotaan nyt pelata tätä memme-peliä, koska meillä ei ole mitään muutakaan tekemistä. Okei, laitetaan nyt nää kortit siihen. No niin, me ollaan pelattu ihan sikapitkään. On tätä, koska me kuoltiin. Me pelataan hide and seekia. Mä tiedän, että on vähän vanha juttu pelata Robloxia hide and seekia. On se kyllä vähän vanha. Mutta on se niinku sen takia, koska mammat oltiin samassa piilossa. Mä menin vaan joku pöydän niinku taakse. Mutta se oli väliaikainen. Meidän piti liikkua, mutta... Ja me kuoltiin. Laittakaa ideoita, mitä me voitais tehdä sinne kommentteihin. Oikeesti mä vaan täällä katon YouTubea ja Laura meni oikeesti nukkuu. Siis mä odotan oikeesti nukkua tässä. Ja tää kattoo vaan puhelinta, YouTubea täysin volumella. Siis oikeesti. Täällä on niin tylsää, ei voi tehdä mitään muuta vaan kattoo YouTubea. Niin sitä just. Me syödään nyt tällä teitä.